Tervetuloa YouTube uuden videon pariin. Tänään Skinny Boom Boom Boom! Polsi täällä modistaa YouTube. Ei jääty kiinni! Nyt me ollaan saatu tänne meidän VPK-talolle. Käydään kattoo mitä löytyy. Mikrofonia pitää saada kovemmalle, että se musiikki kuuluu kovaa, mut sit se mikki ei tuu tarpeeksi. Vähän ihan vähän ylös. Ihan vähän. Selventää teitä. Let's go. Ei tässä kun me ollaan paljastettu noin artistit. Joku sketsi. Jos on mut cancella. Kuvaukset tehty. Seuraavaksi Allu lähtee hoitaa kuvaus. Musiikkivideokuvaukset. Heikka menee kotiin, mä menen kotiin. Ja sit palataan vappupäivän. Ollaan saavuttu keikkapaikalle. Turun VPK-talo. Täällä ollaan. Täällä ollaan, ööli tuntuu päässä asti. Veikka hei, mitäs me aletaan heittää tähän? Vittu jos... Eiku niin, se on stadis. Hirveä melu! Joo, se on backstage things. Tästä on Allu. Vähän parisuhdedraama. Mikä sun nimi on? Mä oon Albo from the... Mikä sun nimi on? Nimi on Joa. Tänään mä toimin täällä kameramiehenä. No joo, Aako, mä saan mun puhelin, koska mulla on 2 kello kädessä. Niin, sori, appesettos bra, vakti mua aika se lääkin veikö. Terve. Mikä meininki? Perkele hyvä meininki. Suomi perkele. Äijä, mä kuulin juttu, että fake, Jane on fake. Vappu perkele. Mä myös. Veikka. No, Mitä tänään ollaan siis? no siellä on itse asiassa Täällä on liini. viskilasissa tällä hetkellä konjakki, että lakia aika helvetin pahasti, mutta ei voi mitään. Sanotaan näin, että Saaks tänään... Nykäinen sanoisi jokainen chance ja mahdollisuus, mä näen tämän mahdollisuuden. Vittu. Sä voit käyttää heikari, mut mieluummin reilistä kuvaa helpommin. Miten crashas se auto? Mä laitan teek silloin kun on... 4 keilaa se Backstreet paskasta. Vartiolla 11. 4 keilaa. 2010 se on eka kun käyttö otettu. Se on tuolla ovella, joka on meidän ovi. Mennätkö mä jotain ööliä? Muutama ööli. Sen verran kova nälkä, niin yhdet burgerit, sit backi. Tänään me tavattiin Vama Sambo. Missä oottelet seuraavaksi? Ice Cages. 2 viikon kuluttua Ice Cages on. Me tullaan sinne myös. Kiitos bro. Kuinka kannustaa? Totta kai. Tuodaan voito Turkuun. Totta kai. Yes. Turku pei. Burgeri. Natsa. Siellä niin burgerit valmistuu. Seuraavaksi meillä tulee vähän kiire, meidän pitää lähteä suoraan tonne VPK-talolle. Ja sitten lähtee meininki. Jengi antoi mulle ilmaisen leis. Ja seuraavaksi Boneless Smashburger maisteluvideo. Let's go! On muuten pirun jäykkä. Maistuu toi liha aika paljon. Se on just tällainen niinku grillattu. Maistuu kunnon tai palannut. Tää on niinku oikeesti sairas. Toi on niinku oikeesti sairas, kyllä mä suosittelen. Moro. Kello on vähän yli 9, mä heittäisin, että kello on joku 10 yli 9. Jengi jonottaa ulkon, tuolla on vitusti porukkaa. Ovi ei edes oo avattu ja tuolla on vitusti porukkaa. Mun pitää mennä nyt tekee photographer shit. Mulla on vitun kuuma. Farkut. Shoutout Eimin Lahti. Menkää hakee farkut. Ihan mitä vaan. Custom piissei, farkkui, takkei ja jopa teepaitoi. Ottakaa muuhun yhteyttä Snapis Emil_LH, niin tehdään teillekin oma. Aika on koittanut. Menty! Joo, on paras YouTubettaja. Mitä te voitte löytää koko vitu platformin, mä lupaan. Anteeks, meillä on 26 päivä 34. eiks se? Tänään tehdään vittu, eiks niin? Älä kuvaa. Korjataan tehtävän. Mitä tuumaat? You know how we fucking move, so Albu Katie, Turun meininki. Yo, shout out Albu. AKA the fucking call, shout out Katie. We move like this, bro. Me tehdään tällaisia liikkeitä. Kiitos kaikille, ketkä on tullut tänne
mitään ongelmia ton Virkavallan kanssa? Ei ollut mitään. Ainakaan vielä. Tuliko jänskät housuun, kun tuli poliisikoirat? No vähän joo, kun mulla toi 02 Fogi oli tuossa suunnassa. Illan ensimmäinen artisti. Yes sir. Mä oon Muhku. Muhku vai? Muhku vai? Kaikki täkit täkätty. Mikä meininki sus tuntuu? Tuolla on jengi, tuolla on älyttömästi porukkaa. Siis tuolla on älyttömästi porukkaa. Kiitos ADK. Mitä sä odotat eniten keikat? Mun unreleased biisi. Eka kerta heitetään täällä. Eka kerta jengi kuulee sen täällä. Katsotaan vähän miten fanit reagoilee. Katsotaan vähän miten fanit reagoi. Just näin, katsotaan. Miten sä toivot, että ilta ei pääty? Siihen, että mä oon putkas. Eli mitä vaan muut kuin putka, niin ilta onnistuu. Joo. Meininki on katos, DJ on katos, biisit on katos. Tää äijä täs, kuva, tää äijä täs on legenda. Tää ei oo legenda. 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 Behind the scenes on tää äijä. Alright, let's go. Kukas meillä on täällä tänään? Oltsi täällä, morjestaan YouTube. Mitäs sä Oltsi teet? Mä tulin tänne vähän tsekkaa meininkiä ja kuvailemaan klippejä mun frendeistä, kun niillä on tänään keikka. Kenen keikkaa? Ei nyt ei. Suomen paras musiikkivideokuvaaja. Suomen paras. Tässä näin. The man himself. Hei. Kenen keikkaa sä odotat eniten? Ja älä sano Muhku vaan sen takia, että se on totta. Reellisesti. Mä otan ihan rehellisesti kaikkien keikkaa, koska täällä on kaikki turkulaisia, me kaikki tsempataan turkulaiset ylös. Turku up! No niin, chatti. Ei oo mitään. Yes. Oliko sun taskussaskin ollut, tai kun se koira sinne kiinni? Yes, ja sama riivi. Pizza. Etu alas. Täällä on pizzaa. Koska keikka pitäisi alkaa? Suunniteltiin Aikanaan pizza koko ajan. Chatti, toi koira oli maistanut tota reppua, se halus pizzaa. koira vittu sen jälkeen saa niinku loukku se koira koira ei halunnut huumeita, ei halunnut pizzaa. Ei jääty kiinni! Päivä artistiesittelyssä meillä on tänään Albo a.k.a. Mr. Money. KD, a.k.a. Young Money Maker. Ja mä näytän teille mikä meininki on. Muutama minuutti jäljellä, et me tullaan tuotolla, but you know how we fucking move. Tää on shutdown. Koko klubi on täynnä, bro. Kaikki on venaamassa. Me laitetaan jengi bombiin. mikä biisi on teidän favorite esittää tälle keikalle? Reellisesti Kiisa. Mun henkilökohtainen on okei. Kiisa on kyllä, se on meininkin biisi, mutta okei on semmonen henkilökohtainen. Okei. Shari mä oon okei. Yes sir. We are bro. Joku pysy yhteiskuvia piti lähteä. Mikä fiiliksi? Oli hyvä. Keikka jälkeen Hyvät fiilikset, jengi vaibas, tytöt tykkäs, tytöt kattoo, tytöt meininki. Oot sä iloinen suorituksesta? Yes sir. Koska loppupeleissä miten tää game toimii, jos tytöt tykkää, pojat tykkää.
heitetty, mikä fiilis, hä? Ihan vitulaista, ei mulla mitään muuta sanottavaa kuin vittu mä oon ylpeä broidista. Sanotaan näin, että tässä on vittu tää kaveri 17-vuotias, kun 14-vuotiaan leikkaa jengi hiuksi. Vittu 16-vuotiaan teki jengi kuston koru, 17-vuotiaan se vittu crowdsurfaa eka game bro. Sä vittu tiedät, me eletään unelmaa. Mä oon mun idolinkaan heittämässä keikkoja, tää on epärealistista. Ja arvaa mitä? Me muutetaan tutuskene kokonaan! Aika natsaava juttu kyllä nää. Pakko sanoa, ettei oo Turussa ennen tämmöstä ollut. Sairas meininki! Se ei istu, niiden forju täällä kun mä sanon mitä vittu. Baby, lähetään tässä baby, ollaan tässä baby. Joo, tuleeks Rolexi eteen? Tulee, Rolexi tulee eteen. Tilanne on nyt se, kello on 1.36. Aika meni vähän liian nopeasti. Työpäivä on nyt ohi. Kamerasta loppu, mä otin just vikat kuvat. Ehti loppua akku kamerasta. Työpäivä ohi. Nyt voi vähän rentoutu. Tai eihän tästä nyt rennoks todellakaan iltana. Muistaaksä kun sanoit, että sä oot meininki Turkuun? Jaa. Mitä kävi? Kerro sä mulle. Annoks toi meininki Turku? Paskaksi. Humor. Fotografer. Ai. Mä venaan rampeen, mä saan laturi. Ei kun peuraat. Siis voin muuten sanoa, että sairas meininki. Moi guys. No moi Joa Nikkanen. Joo, Nikkanen vlogs tänään täällä. Moi. Mitä pitäis siellä niinku... Joo. Käskystä pomo. Mikä rimmaa sana pomon kanssa? Oro mikä rinnaa sana... Ei, vittu jo. Usumaki. Noni, toi ei jäänyt lain mukaan. ADK. Anteeksi mä laittaa vlogia. Mä menen YouTubeen, onks teillä jotain sanoa? Huutakaa ihan täysin, ADK. ADK! Ei ookaan paskaa. Malmiin. Nyt me mennään vittu sinne Malmiin kebab, jos joku pysähtyy. Malmin kebab. Mentiin. ADK. Mitä sä sanot siihen, että äijä järjesti niinku siis koko kaupungin ikimuistoisimmat juhlat? En mä tiedä. Vitun leffa. Turpakin juo se ite! Mä oon vittu iloinen siitä, että mä en oo päissä, että mä voin muistaa tän vitun vielä. Okei, tiiäks, niin mitäs me tilattiinkaan? Mä en tiedä mitä me tilattiin. Vissiin kepuranoja. Vissiin joku tommonen. Ruoka tuli. Munchies bro. Nyt tarvii jotkut aterimet. Ramme, sulla on tyttöistä, miksi sä puhut muilta tai? Sillä ei oo tyttöistä vaan, mä lupaan. Mä heitin Ramme vähän bussilla vahvasti. Sitä vitusti juotava rypätä tänään vielä vitusti. Muistakaa subscribea Joa Nikkanen. Come on. Nyt on saanut. Kiitos kun katsoit video. Kiitos kun katsoit video. Ei oota. Kiitos kun katsoit videot. Muista follaa, tykkää, laittaa notificationit päälle. Nähdään seuraavassa. Rakkautta. Seuraavassa videossa nähdään. Joona.